Kerro mun mikrofonia vähän silleen, niin näin päin. Vähän vähemmän nenää ja enemmän muihin elimiin. Kiitos. Karin mm. voi tehdä samaa, voi kääntää sille. Mihin? Päin? onko nyt enemmän muissa elimissä? Tämä on vikasietotila podcast, jota on annettu käyttää koulutusmateriaalina puheen tunnistusjärjestelmissä. Tänään aiomme puhua Pandoran laatikosta ja mitä sieltä oikein paljastuu heti. Lähden tällaisella kuulijoilta mielistelevällä viittauksella, että useimmat varmaankin tajuvat, mistä on kyse ja muut sitten jännityksen vallassa Päätävät volyymia kovemmalle. Minua vastapäätä istuu trillerikirjailija, jolla on tällä hetkellä ongelmia, koska maailma muuttuu, mutta kirjat ei. Hei vaan, olen Kari Haakana ja jos sinulla on ideoita siitä, miten voisin kirjoittaa jännittäviä juonia, johon ei liity naapurissa oleva suurvalta, joka saatana muuttaa suuntaansa kerran kymmenessä minuutissa, niin DM vaan on lupa slaidaa DMiin. Vieressäni istuu kokeellisen proosan harhapolulle <coughs> nuorena miehenä. No, syvälle ja kauas niitä polkuja tallannut Panu Räty. <coughs> Hei. Ja minä olen Olli Sulopuisto, jolla ei ole vielä kirjoitettu apua. Nyt mä painoin omppu Z, että tähän ihan väärä merkki. Miten tämä on vittu mahdollista? Noin, no niin, hyvä, hyvä. Mutta olen kuitenkin Olli Sulopusto, en onnistunut peruuttamaan itseäni. Okei, oli hieman mystinen esittely, mutta ajattelimme tänään puhua neuroverkoista, niiden tietyistä erityispiirteistä ja ehkä lähteä liikkeelle siitä, että tässähän nyt on kohta jo vuosikymmen erinäköisestä syväoppimisesta kirjoitettu lehdistyssä. Itsekin olemme saattaneet syyllistyä muutaman kerran aihetta kommentoimaan tavalla tai toisella, mutta siellä on eräitä isoja kysymyksiä, jotka ei ole vieläkään mihinkään hävinnyt ja nyt ehkä kun Tänä syksynä on julkistettu entistä useammin testikäytössä ja tutkijakäytössä olleita malleja kaiken kansan hipelöitäviksi. Tosin täytyy sanoa, että mulla ei vieläkään esimerkiksi ole Dalle kakkoseen ei, pääsyä. Ei, ei eikä, eikä, minulla. No niin, ei, meitä me kaikki sitä olemme hakeneet sitä. Kyllä. Mä oon just miettinyt, että, että, kun mä oon laittaa sen, että olen toimittaja kautta yrittäjä, se ei ehkä ollut se oikea kategoria, jota olisi Mutta pointti on siinä, että erinäköiset neuroverkko- ja syväoppimisjärjestelmät, niin niihin liittyy monennäköisiä sekä käytännöllisiä että eettisteoreettisia ongelmia, ja nyt ne alkaa pulpahdella ihan pirusti pintaan. Mä haluaisin aloittaa tämmöisellä detaljalla, kun että, että valokuvien generoiminen tai, tai niin kuvataiteen generoiminen neuroverkkoilla, sitähän nyt on tehty jo pitkään, ja sitä on niin jollekin vaiheessa hienoa. Nyt tänä syksynä tuli se helvetin rasittava Midjourney-botti, että kun kaikki sai pääsyn siihen, niin sitten jengi postaili niitä NS-hauskoja kuvia internetsit täyteen. Mutta tuota, sitten on myös alkanut tulla tämmöisiä alarmistisia puheenvuoroja, että miten käy ihmistaiteilijoille. Ja tämän mielestäni ihanin alapiire on se, että erinäköiset furryyhteisöt on ilmoittanut, että sori, et muuten voi julkaista tietokoneen hallusinoimia erottisia eläinkuvia tänne meidän palstoillemme. Pusti, Miksi sä Olli katsot mua? <laughs> mä olen sille, että jos olisi pitänyt niin kuin jotenkin valita, että mikä on se ihmisryhmä, jonka mielestä on ongelma – että luodaan tietokoneella materiaaleja. Niin kuin, en mä tiedä, ehkä vaan sen takia, että kun mä en tiedä furryistä tarpeeksi, niin mä en olisi arvannut tätä. Niille, jotka eivät tiedä, haluatko Kari kertoa, mitä furrit ovat? Mä en ehkä tiedä ihan niin täsmällisesti, sen ovat. Sen takia mä haluan, että se niin, <laughs> Tämä on vähän niin kuin, että kylmiltään, että voitko ryhtyä kertomaan minulle näistä muutamista fysiikan perusilmiöistä? Ei, Ei, kyllä, se on, kyllä se on ihan vaan sitä, että, fantasioidaan, että oltaisiin jollain tavalla eläimiä ihmisten sijaan. Esimerkiksi pukeudutaan elin, elinpukuihin. Tai jopa eläinpukuihin. Kyllä. Tai piirretään kuvia, jossa ollaan siis jonkin sortin eläinmuotona, että ton, fun voi vaikka mä, itselleen. Mä olisin voinut, voinut, tuota määritellä, mutta mä olisin ollut hieman epävarma määritelmästäni. Mutta kun nyt puet sen noin, <laughs> niin, niin ehkä siinä on joku semmoinen organisuuden määritelmä, joka tavallaan potkii sitä vastaan, että, ja potkii vähän niin kuin he vois, jos ymmärrätte, mitä tarkoitan, niin että tämmöinen että, että, että organisuuden vaatimus sitten niin kuin on sitä vastaan, että voisi koneellisesti luoda kaikkea. Ja ehkä siinä on myöskin se, että, että sehän on tavallaan tämmöistä ite taidetta tietyssä mielessä, että, että siinä niin kuin se persoonan luominen on jonkinlainen Pointti. Niin miksi antaa sitä sitten koneella? Mä hämmästyttää siinä se puoli, että näissä generatiivisissa malleissa niitä tuottavat firmat – usein nimenomaan mainostaa tämmöisillä pörröisillä eläimillä. On nalleja <coughs> ja on ties mitä. Että minkä vuoksi juuri tämä tota, yhteisö vetäytyy nyt? Mä voin siteerata. Eli esimerkiksi on tällainen äh, furry-taideyhteisö kuin Fur Affinity – joka ilmoitti, että he eivät ota tietokoneella luotuja kuvia sinne julkaistavaksi, koska niistä puuttuu taiteellinen meriitti. Ja vastaavasti sitten yhdessä toisessa paikassa Newgroundsissa, linjattiin Newgroundsissa muutenkin kuin furrikamaa pitää jotenkin mainita. Mutta siellä linjattiin, että, että on okei, okay, että, että jos olet tehnyt niin, että piirrät itse sen kuvan ja teet siihen tietokoneella taustat, se on niin kuin fine. Mutta emme halua, että tänne spämmätään hirvittävästi kamaa, joka on tehty tietokoneella. Ehkä tässä on semmoinen ulkopuolisen perspektiivi harha, että sitä jotenkin ajattelee, että se on kaikki vain fetissimatskua ja oikeasti siellä vaan niin runkkailla, onko se nyt hirveästi väliä, että niin kuin jöpötteleekö eikö siellä tietokoneella generoidulle kuvalle vai ihmisen piirtämälle kuvalle, mutta nyt on myös pakko mainita, mä, mä lupasin ennen äänitystä, että, että koska me ollaan tekemässä suuri pornojakso osa kaksi, niin, niin kuin silleen, siirremme diskreetisti enemmän limakalvokaivelun sinne jaksolle. Mutta joka tapauksessa musta on niin kuin kiehtovaa, että tosiaan kaikista mahdollisista yhteisöistä furryt oli ne, jotka ajattelivat, että ehkä, tässä on tieva, tietty ongelma. Siis, tietysti pitää muistaa se, että millä tahansa yhteisöllä on niin kuin mahdollisuus ja oikeus määritellä, että mitä, mitä siellä tehdään ja miten siellä tehdään ja, ja siis niin tuo spämmikulmahan on ihan niin kuin mahdollinen, että koska on mahdollista tehdä niin kuin hirvittävän paljon sitä kamaa, niin on mahdollista sitten myöskin spämmätä esimerkiksi jotain foorumia ja saada sillä tavalla en mä tiedä mitä, jotain feimiä tai, tai niin kuin että, että täältäpä tätä nyt pukkaa – tai jotakin pistesysteemeillä, jotakin hyvää. Et, et siis, niin kuin ne syythän saattaa olla niin kuin hyvinkin moninaisia, ei pelkästään niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, teknopelkoa – tai, tai niin kuin sen vastustusta vastustamisen takia. Mm, ja, ja siis noissa on myös mainittu osassa perustelulla tämä, että koska ne neuroverkot on pitänyt kouluttaa jollain materiaalilla, niin se materiaali on voitu kouluttaa siis esimerkiksi sen yhteisön jäsenien piirtämillä kuvilla. Ja sitten tullaan siihen kohtaan, että onko ihmisiltä pyydetty lupaa siihen ollenkaan, jolloin se alkaa olla ongelma. Ja tämä on mun mielestä yksi näiden generatiivisten neuroverkkojen keskeisiä kysymyksiä nimenomaan se koulutusmateriaali ja miten se koulutusmateriaali on, on hankittu ja seuraako siitä Jotakin. Esimerkiksi nyt joku pari päivää sitten Twitterissä oli joku ruotsalainen, olisiko ollut poliittisen historian tutkija, etsin sen kyllä show mutta Janppa oli siis kouluttanut ihan jotain julkisesti saatavilla olevaa bottia, että, että kirjoita uusi säkeistö, John Lennonin Imagine-biisistä. oi ihana. Ja sitten se aineisto koostui pelkästään Imagine-biisin niin <laughs> sanoista, ja sitten se kirjoitti sille hirveän hauskoja niin Imagine-säkeistöjä. Mut jos tästä laajentaisi siis niin, että Botti kirjoittaisi ö, uusia Beatles-biisejä, siis niin kuin sanotuksineen ja, ja niin sävelineen, ja sen matskuna olisi kaikki Beatlesin biisit, niin tarkoittaisiko se, että Beatlesin oikeuksien haltijoilla olisi jotakin sanottavaa asiaan, olisiko jopa niin kuin mahdollisuus tingata rahaa niistä uusista biiseistä, jos ne uudet biisit niin kuin rahaa, koska koulutukseen on käytetty meidän biisi. En tiedä, mutta siis tämmöisiä kysymyksiä nousee. Niin siis ongelmahan on siinä, että se niin koulutukseen Järjestelmien koulutuksen vaadittava datamassa on niin jättimäinen, että sitä ei periaatteessa sitä ei voi niin ihmiskäsin niin kuratoida. Eli sen takia niin ne, niin tavallaan ne niin datassa olevat asiat suoraan niin siirtyy väistämättä niihin malleihin. Niin siis tarkoitat se, Panu, että on de facto mahdotonta lähettää sähköpostia jokaiselle mediatiedosto julkaisijalle, koska on hankala selvittää, kuka se on. Ja siis ihan sille, että käytännössä tehdään vähän tämmöinen valinta, että on helpompi pyytää anteeksi kuin pyytää lupaa tyyppisesti. No, Tismalleen, koska jos me ajatellaan kielimalleja tai näitä niin kuin visuaalisia ikään kuin tulosteja tuottavia malleja, niin jos niitä harjoitetaan niin kuin valtavalla massalla verkosta kerättyä materiaalia, niin tuleehan sieltä nyt mukana niin kuin kaikenlaista. kuin Niin, mutta tämä on tämä palautuu siihen Lessigin Code is Law käsitykseen, että jos on mahdollista opettaa sitä bottia massalla, jonka löydän verkosta, niin tarkoittaako sitä ensinnäkin, että mulla on lupa tehdä niin, ja tarkoittaako se sitä, että että on oikein tehdä niin. Siis että, että pelkästään se, että jokin on koneellisesti mahdollista, niin tekeekö se siitä eettistä tai pitäisikö mun tehdä niin? Niin kyllähän nämä niin kuin tavallaan ne ongelmat näkyy näissä niin kuin esimerkiksi Dallin kakkosessa, että, että OpenAI avasi GitHubissa sitä, että siellä on ihan siis teksti, jos ne puhuu on poistettu niin kuin, esimerkiksi vihasymboleita, seksuaalista sisältöä, tämän tyyppistä, että jos sä haet sieltä esimerkiksi, käytät sitä niin kuin, tuottamaan niin kuin, toimitusjohtajia, on aika todennäköistä, että ne toimitusjohtajat on valkoisia miehiä, eikä tämän tyyppisiä ongelmia. Joo, ja tästä on, kun, kun sanoin, että aiheesta on sinänsä puuttu monta vuotta, niin se oli jo 2016, eli tässä vaiheessa kuusi vuotta sitten, kun Microsoft julkaisi vähäksi aikaa chatbotin nimeltä että hei, ja sitten meni niin kuin noin vuorokausi siihen, kun jengi opetti sen haistattelemaan rasistisesti kaikille. Juuri tämän takia, että, että, että niin oli materiaalia ja sitten tavallaan löydettiin semmoinen aukko, että mitä kautta sillä juttelemalla sen sai sitten jotenkin tunkemaan kansanmurhaa tota, Twitterin täyteen. Ja samat ongelmat näkyy, niin kuin, näkyy siis tässä Googlella on tämmöinen vähän vastaava tämmöinen tekstisyötteellä kuvia tuottava niin kuin tämmöinen järjestelmä kuin Imagine. Ja niiden saitilla myös niin puhutaan tästä, että, et sen takia ne ei ole vielä niin kuin, tavallaan avoimeen käyttöön, koska siinä on Pulmia. nimenomaan tämän niin niin datan tuottaman biaksen vuoksi. Mä voisin tähän väliin nyt vielä siteerata sitten sen Imagine-säkeistön. Tämä siis menee niin, että, että tähän on syötetty pohjaksi se Imagine There's No asti-laini, ja sitten se, niin kuin se prompti, eli syöte, jonka käyttäjä on antanut sille, on Fireman, eli siis rivi on ollut että Imagine There's No Fireman – sen jälkeen tulee se, että mitä se botti on siihen täydentänyt. Imagine there's no firemen. It's not that hard to do. No one left to save us when the flames start to chew. Imagine all the people screaming as they burn. Hmm. Mulla ainakin soi imagine päässä. <laughs> ja, ja, siis se, oli pitkä lanka, jossa oli niinku monia monia säkeistöjä, jotka osa oli nerokkaita, osa oli vähälle me. Mutta jälleen kerran voin kuvitella, että joko Ono on jo kolkuttelemassa ruotsalaisen tutkijan ovella, että Hyffeä. Minulle olet ö, käyttänyt omistamaan, tai en tiedä omistaako joko on Lennonin oikeudet, mutta jokuhan ne omistaa. Niin tuota. Mutta et, et mun mielestä se, se on niinku hyvä kysymys, ja se ei ole pelkästään niinku, niinku taloudellinen kysymys, vaan kyllä se on niinku, niinku jonkinlainen mm, – Moraalinen kysymys. Moraalinen kysymys, että, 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 että koska tämä on teknisesti mahdollista, niin tarkoittaako se sit sitä, että minulla on jollakin tavalla oikeus tehdä niin? Suomessahan esimerkiksi tekijänoikeuksissa erotellaan kahtia tekijän moraaliset oikeudet ja taloudelliset oikeudet. Ja se menee niin kuin hirvittävästi yksinkertaistettuna seuraavalla tavalla. Aikanaan en sano tästä tietysti hirvittävän hyvää arvosanaa, joten voitte laittaa, voitte laittaa juristit kolisemaan postiluukusta. Mutta siis periaate on se, että jos minä nyt vaikka teen podcastin, niin minä voin myydä oikeudet sen podcastin taloudelliseen käyttöön jollekin muulle, että Kari Haakanalle, Kari Haakana maksaa minulle rahaa ja selkeän Kari Haakana saa tehdä sillä podcastilla rahaa, miten lystää. Mutta jos pari, Haakana... Eli Kari Haakana muokkaa sitä. Kyllä, totta, kasvaa tästä olkapäin. Jos pari haakana muokkaa sitä teosta sillä tavalla, että se vaikka solvaa minua, niin se onkin niin kuin eri asia. Niin kuin tekijän moraaliset oikeudet menee ja sinne moraalisia oikeuksia laajalti ottaen menee juuri jotenkin tämmöistä, että ei saa käyttää vastaisesti sitä teosta. Ja sitten niin ehkä törmätään enemmän tuohon, että on ihan selvää mielestäni, että jos, jos tota Ganilla luo uuden Beatlesin sävelkieltä tapailevan kappaleen, esimerkiksi, niin, niin kuin, kyllähän se on uusi teos, mutta sitten niin että moraaliset oikeudet voisi olla se, missä on vähintään niin kuin hankalaa, että miten se menee. Koska sehän tietyllä tavalla sehän on niin lähes määritelmästi pastissi. koska se on hmm. sanottu, että opettele nämä, ota nämä materiaalit pohjaksi ja sitten tee samankaltainen, niitä mahdollisimman paljon muistuttava, mutta silti vähän erilainen juttu, niin tietyllä no. tavalla siinä ollaan niin pastissi maastossa. Niin, kai, kai se, kai se niin kuin lähtöongelma on se, että, että meillä ei ole mitään vakiintunutta käytäntöä siihen, että saako esimerkiksi mun luomaa ikuisesti elävää taidesisältöä käyttää niin lähtömateriaalina jollekin koneelliselle järjestelmälle, joka muodostaa sen pohjalta jotakin uutta. Ja jos saa, niin, niin, minkälainen suhde sillä on siihen mun alkuperäiseen sisältöön? Niin, mutta jollainhan ne verkot täytyy, tämän, ne järjestelmät täytyy kouluttaa. ne niin, kuin, niin, ne voisi jättää cool. kouluttamatta. Et, jos mulle tulee mieleen sitä niin kuin tai Ruolaudessa toimiva ryhmä, joka tunnetaan tästä Stylegun malliperästä. jota on käytetty siis monilla, monilla monissa esimerkiksi this person does not Exist, mm -hmm. niin kuuluu nimenomaan tähän niin kuin tavallaan, että siinä hyödynnetään tätä niiden luomaa tämmöistä Style Gun mm. niin kuin perhettä. Ja nehän käytti siinä mun käsittääkseni tämmöistä vapaasti saatavaa Celeb ei matskua, jossa on siis, olisiko siinä nyt satoja tuhansia kuvia jostain julkisuuden henkilöistä. Eli se on tavallaan tämmöinen niin virallinen paketti, jota voi hyödyntää tämän tutkimuskäytössä. Ja mun mielestä se on ihan ok, koska silloinhan tuossa on kysymys nimenomaan siitä, että meillä on tässä aineisto, joka on luovutettu nimenomaan tähän käyttöön, ja josta ei periaatteessa kai sitten ole niin mitään sanottavaa. Mutta jälleen kerran, jos mä olen luonut jotakin, enkä ole tietoinen – enkä anna lupaa sen sisällön, mun luomani sisällön tai jonkin mun omistamani sisällön käyttämiseen tällaisessa kouluttamisessa. Niin, niin kyllä niin kuin jälleen kerran maallikkona olisin sitä mieltä, että, että siinä syntyy jonkinlainen kysymys sen uuden luodun asian – ja sen mun sisältöni, jota siihen kouluttamiseen on käytetty niiden välille. Mulla tulee tuosta mielen kaksikin pointtia. Toinen pointti on se, että, siis se, että kyllähän vaikkapa kun Kari Haakana kirjoittaa romaania, niin Kari Haakanalla on mielessä koko vaikkapa kirjallisuuden perinne ja tämän genren perinne. Ja... Meinaat, että jokainen idea siinä kirjassa ei olekaan ensimmäistä kertaa ikinä <laughs> <jenna> paperille pantu. <laughs> Juristini ovat yhteydessä pian tämän nauhoituksen Mutta tämä on jälkeen. totta. Siis genrehän melkein tarkoittaa määritelmästi sitä, että toisinnetaan jo olemassa olevia piirteitä, jotta sen kirjan tunnistaa kyllä. kuuluvaksi siihen hmm, jo? ja toinen pointti oli se, että nyt on käsittääkseni oli tämä saksalaispariskunta, joka luo tämmöistä uutta standardia – jonka on tarkoitus turvata näiden niin kuin, taiteilijoiden kirjoittajien niin kuin, oikeudet siihen aineistoon, että voidaanko niitä käyttää niin kuin, tätä generatiivisten mallien opetusdatana. Eikä tämmöinen suunnitelma. Mä olin jotakin tämmöistä lukevinani. Sikäli kun puhut tuosta Holly Herndonin hommasta. Niin kyllä, siis Matt Dryhurst ja Holly Herndon, en tiedä minkä te pitäisi lausua se oudosti, mutta Herndon on muuten semmoinen, se on kiinnostava muusikko, se on tehnyt paljon semmoista, just se on tehnyt tietokoneen avustuksella kamaa, löytyy Spotifysta aika hauskoja levyjä, joissa on kaiken maailman töttöröitä ja ne on, ne on julkaissut nyt jo tämmöisen tuota, hakukoneen kun Have I Been Trained jolla voi kokeilla, se ei ole mitenkään hirveän kattava, mutta se siis voi tavallaan kokeilla, että, että laitat tähän joku asia ja sitten niin näet, että tiedämmekö, että se olisi jossain koulutuskorpuksessa. Ihan vaan siis ymmärtääkseni ennen kaikkea lisäämään tietoisuutta, että ei niin, että meillä olisi joku ratkaisu siihen asiaan, mutta että on siis jo ihan niin kuin hankala vaan tietää, että onko jotain mun kirjoittamaa tai kuvaamaa tai, tai muuten julkaisemaa matskua käytetty jossain. Mä nostan ainakin yhden pointin vielä esiin tuosta korpuksesta, että mitä on koottu sinne koulutusaineistoon. Nimittäin kun ihmiset on kokeilleet nyt nimenomaan vertailemalla näitä eri malleja, joita on julkaistu tai jotka on just semmoista rajoitussa käytössä, että, että käytännössä laitan saman promptin sinne ja että luo tietty kuva siitä. Niin siellä on huomattu, että selvästi ne oikeudenhaltijat, siis ei alkuperäiset oikeudenhaltijat, vaan ne, jotka on julkaissut sen koodin, niin ne on jollain tavalla siivonut. Eli, eli nimenomaan sieltä on voitu ottaa niin hakaristia pois ja muuta tämmöistä ilmiselvää vihasymboliikkaa, mutta sitten esimerkiksi kun pyytää tekemään mikkihiiren kuvan, niin se tuottaa aika erilaisia tuloksia. Ja niin kuin ei edes sillä tavalla, että, että tässä on nyt joku pieni siihen neuroverkon rakenteeseen liittyvä juttu, vaan niin kuin melko todennäköisesti kyse on siitä, että toisen mallin julkaisijat on kollaneet etukäteen, että onko täällä jotain semmoista, josta Disney-juristit voisi ruveta mm, kuittailemaan meille. Mm. et on niin no joko ennaltaehkäisevästi pirustakosta tietää, minkälaisia keskusteluja siellä on käyty, käyty ennen kuin se on julkaistu, mutta tosiaan on niin tehty tämmöinen päätös, että et, et just tämmöinen Beatles-johdonnäisongelman kanssa kamppailtu. Että et mitä sitten, jos joku niin julkaisee meidän neuroverkolla luodun kuvan, jossa mikkihiiri istuu pöntöllä. Et niin kuin, että, että mieluummin tehdään niin, että poistetaan sieltä ne mikkihiirikuvat kokonaan, joten sitten se malli generoi jotain lähes realistisen näköisiä hiiriä tai jotain muuta piirroshiiriä, mutta jotka ei selvästi niin kuin millään tavalla muistuta sitä Disneyn hahmoa. Että kyllä siellä taas on vähän tämmöinen, että ne joilla on rahaa, niin ne pääsee pelaamaan, mutta sitten meiltä muilta ei välttämättä kysytä. Niin, niin. Toi Disney on, on tietysti aina semmoinen niin kuin jonkinlainen äärimmäinen testikeissi, että, että, että jos Disney jotenkin liittyy asiaan, niin se todistaa, että tässä on niin kuin mahdollisuus tehdä rahaa tai tai joku pelkää menettävänsä rahaa, koska, koska niin kuin Disney saapuu paikalle semmoisessa tilanteessa aina. Muistaakseni tässäkin podcastissa on jo esitelty se idea, että kotipornon leviämisen mm. voi estää sillä, että taustalle pistää soimaan jonkun Disney-elokuvan, vaikka pieni merenneito, koska niillä on varmasti semmoiset tunnistimet, että jos se leviää mille tahansa tubesaitille, niin tota, tulee takedown notice välittömästi, kun siellä Under the Sea soi ja ähinen keskellä ja sen takia <laughs> sitten video häviää kaikesta mm. jakelusta. No, siirrytään toiseen aiheeseen, joka on sukua tälle. Nyt mä just tunsin, että mun siri menee rannekellossa päälle. Voi jumalauta lopeta. Anteeksi, mä, mä, mä tää tämä tulee toistamaan todella monessa. <coughs> en, en Tämä tulee tosi monessa jaksossa, mutta, mutta, siis se mitä olin sanomassa, eli jälleen aiheesta on sinänsä puhuttu pitkään, mutta johon niinku törmätään koko ajan enemmän ja enemmän, ja liittyy jälleen siihen, että miten ne mallit on opetettu. Niin, mitään, olisiko liiallista yleistystä sanoa, että tässä vaiheessa useimmilla on sellainen käsitys, että ei ne neuroverkot ole millään tavalla neutraalia toimijoita. Eli siis tavallaan hmm. ne heijastaa tavalla tai toisella joko sitä opetusmateriaalia tai ne, mä en tiedä voiko sanoa koodanneitten, mutta niin koonneitten ihmisten mieltymyksiä. Että jotenkin jos laitetaan roskaa sisään, niin siitä tulee roskaa ulos. Tästähän kuuluisia esimerkkejä, vaikka erinäköiset rekrytointikoneet. Muistaakseni se oli Amazonilla nimenomaan tämä esimerkki. Että ajateltiin, mm -hmm. että no niin, otetaan tänne nyt koulutusmateriaaliksi kaikki ihmiset, joita olemme palkanneet, ja minkälaiset heidän hakemuspaperinsa ovat olleet, ja sitten, että mikä se lopputulos on ollut. Ja nyt tämä niin kuin nopeuttaa tätä, että meillä on tosi hyvä rekryprosessi, ja nyt me voidaan vaan niin kuin ottaa vielä enemmän hakijoita vastaan, koska kone tekee sen saman homman nopeasti. Ja mitäpä siinä käy? No siinähän käy sillä tavalla, että naiset ei tuppaa saamaan työpaikkaa yhtä paljon kuin miehet, koska se rekrytointiprosessi Prosessi ihmisten tekemänä on ollut tällä tavalla vinoutunut. Et voiko sanoa, että totta kai käy niin tai ilmeisestikin on niin, että eihän se, että se joku, joku prosessi muutetaan ohjelmiston kieleksi, niin ei se poista sieltä vinoomia. Niin kuin, niin kuin näin se juuri niin kuin tismalleen on. Että nämä tällaiset niin datapost generatiiviset mallit voidaan jakaa tavallaan niin käyttötavoista niin kahteen luokkaan. Eli joko ne tuottaa ihan niin kuin uutta dataa niin kuin, ikään kuin puhtaana niin kuin generaationa tai sitten annetaan niin esimerkiksi joku kuva ja muunnapa tämän tyyli nyt toiseksi. Mutta että nehän perustuu, ne, silti ne mallien toiminta perustuu siihen materiaaliin, jolle ne on koulutettu. Et tietenkin näin on. Tästä on ihan kiinnostava keskustelu ollut Twitterissä ihmisten välillä, siis siitä, että siitä on nyt jo reilusti yli kymmenen vuotta. Mä käytän suunnilleen tämmöistä tarkkuutta, mutta jotenkin kun ensimmäistä big data-jutut rupes tulemaan, sanotaan 2000-luvun ehkä puolivälissä, kun Wiredissä kirjoitettiin vaikka Goglen flunssa-ennustuksista, niin siitä oli muutama sellainen juttu, että vitsi miten siistiä, ja sitten niin todettiin, että huppista keikkaa ei se oikein toiminutkaan, että emme kyenneet aidosti ennustamaan tai niin kuin varhaisessa vaiheessa mittaamaan flunssaepidemian etenemistä pelkästään ihmisten hakuja seuraamalla. Et oli niin sellainen vaihe, missä ajateltiin, että joo, joo, että ei tarvitse mallintaa supertarkasti, riittää, että meillä on paljon tietoa. Eikä kyllä se prosessi, niin kuin algoritmi puristaa sieltä jotain mm. olennaista ulos. Ja nyt tässä niin jengi välillä flydaa. Mä näen sen tapahtuvan Twitterissä, koska siellä se on avointa, mutta että, niin kuin, että, kumpi on tavallaan fiksumpi tapa, että, että tehdäänkö niin, että kerätään vaikkapa jotain potilastietoja, että kerätään niin kuin kaikilta potilailta data ja dumpataan ne systeemiin ja sitten niinku katsotaan, mitä se saa sieltä ulos, vai käytetäänkö vaikka paljon aikaa siihen, että jotenkin koodataan se data etukäteen, että tehdään niinku sitä siivoamista. Mekin silloin vuosia sitten, kun tehtiin jakso siitä, että mitä on data scientistin homma, niin, niin sieltä tuli se vitsi, jonka ne useimmat kertoo kaikille vähän väsyneesti tai välillä ahdistuneesti, että, että iso osahan tästä hommasta on se, että mä putsaan niitä Exceleitä, hmm. eikä jotenkin silleen, että miten optimoin mallia, vaan ihan vaan niin kuin, että jos sinne laittaa roskaa sisään, niin roskaa sieltä tulee ulos. Ja musta niinku, se, on, se on siis kiinnostavaa miettiä, että, että onko siihen tosiaan niinku mitään muuta tietä ulos siitä, kuin käyttää hirvittävästi ihmistyötä. Niinku, onko tässä semmoinen munakana-ongelma, että voiko neuroverkolle, yhdelle neuroverkolle sanoa, että hei, siivoappa tuosta tuon toisen neuroverkon no. ää, <laughs> niinku biasit pois sieltä. Ja musta tuntuu, että se on niinku hankala reitti. Mä otan ehkä yhden askelin taaksepäin, mutta semmoinen aika, aika yleinen niin julkisuuden ja semmoisen vähän niin kuin kevyemmän julkisuuden tapa on käsitellä niitä generatiivisia neuroverkkoja, nimenomaan katsoa, että, että löytyykö sieltä jonkinlainen niin Jumala sieltä koneesta, että paljastaako se meille jotakin, ikään kuin se paljastaisi meille jotakin syvempää totuutta tai jotakin niin salattoa, mistä hyvä esimerkki on nämä. nämä Jutut siitä, että, että katsokaa millaisia hirviökuvia tämä neuroverkko luo ja että miksi tämä neuroverkko luo tällaisia hirviökuvia. Että paljastaako se jotakin niin kuin idistämme tai egostamme, koska sieltä tulee tämmöisiä hampaita niin kuin ulos. Ja, ja, ja siis niin kuin, et, meillä on jotenkin, en mä tiedä, onko, onko niin kuin väärin sanoa, että on jonkinlainen kaipuu tällaiseen niin kuin johonkin selittämättömään. Sitten me etsitään näitä selittämättömiä, vaikka kyse on jostakin niin kuin vaan friikistä mallista, joka syntyy. Jälleen siis tiedän, että, että olen sanonut tämän lauseen tässä podcastissa aiemminkin, mutta tota, tällä hetkellä niin kuin tekoälystä ja tai neuroverkoista välillä käytetään semmoisia lauseita, jotka siirrettynä mihin tahansa muuhun ATK-asiaan alkaa kuulostaa naurettavilta että, että oh, on hirvittävän, niin kuin, että onpa todella ihmeellistä, mitä SQL -alla pystyy tekemään. Että, joo, siis niin kuin rakenteiset tietokannat on tosi hienoja asioita ja kyllä mäkin tykkään joen lauseista, enkä mä osaa niitä enää kunnolla kirjoittaa, mutta että siihen ei liity tavallaan mystiikkaa. Mm. Että et, et voidaan ymmärtää, että on vaikka vaikeaa, mutta se on ikään kuin sellaista mm. teknistä vaikeutta, niin kuin, että kuka tahansa ei pysty tekemään tätä, mutta ei siihen liity mitään mystistä. Se on vain mm. niin. Kuin sille, että se on niin monimutkainen vekotin, että läheskään kaikki ei pysty tekemään sitä. Ja sitten jotenkin niin kuin näissä neuroverkkohommissa hirmu usein tuntuu, että lipsahdetaan just semmoiseen nimenomaan niin kuin Krungus kru... ja Luob, mistä sä vaikka puhut tässä, että on tämmöinen mm. niin mieshahmo ja, ja, sitten naishahmo, jotka on kauheita, niin, niin, tota, joo, siihen liittyy joku semmoinen mystinen transcendentti outo kerros, että, että, niin kuin, että oo, tämä tekee jotain sellaista, mitä emme olisi ikinä voineet kuvitella. Ehkä siinä on, on tämmöinen niin tavallaan, jos ajatellaan jotain ganaja, niin nehän ne tuottaa tavallaan niin loppukäyttäjien mielestä, niin kun, mä, kun katsotaan että this person doesn't, doesn't exist, niin ne tuottaa niin kuin tavallaan kuvia, ihmistä, jota ei ole olemassa. Hmm. Mutta käytännössä siellä on vain niinku kaksi kilpailevaa neuroverkkoa. Toinen, niinku, tai se on niinku perustuu siihen, että siellä on, niinku, se on kouluttu niin, että siellä on niinku tämmöinen kuvia generoiva, opetusdatan pohjalta generoiva malli. Ja sitten siellä on tämmöinen opetus, niin tavallaan sitä niitä kuvia arvioiva malli, – joka niin päättelee, että onko nämä kuvat nyt näitä, niin onko ne aitoja vai onko ne väärennöksiä. Ja tämän takia tavallaan, kun näitä kierroksia toistetaan riittävän paljon, – niin ne alkaa tuottaa ikään kuin aidolta näyttävää Tos, tavaraa. Tuossa sun ekassa lauseessa käytännössä vain – is doing a lot of heavy lifting, <laughs> niin, kuin, niin kuin englanniksi sanotaan. <laughs> Mutta siis kaksi pointtia siitä, – mitä Panu sanoi. Siis ensimmäinen on se, että säkin käytät ja me käytetään sellaista termiä kuin kouluttaa. Siis kouluttamistahan tehdään niin, kuin, niin kuin koirille ja lapsille ja alokkaille, jotka on kaikki kuitenkin jossakin määrin sentient being. Että, että tota, <coughs> et sikäli ei, ei, ole mun mielestä, ja tässä tullaan toiseen pointtiin, ei ole mitenkään niin kuin ihmeellistä, että ihmiset, jotka ei, niin, koska koska se, mitä tuloksena sieltä laatikosta tulee, muistuttaa ajattelua tai ajattelun tulosta. Ja, ja totta kai se niin on, on likimystistä, niin kuin kaikki uusi teknologia aina on, mutta jostain syystä me pidetään sitä mystisempänä kuin sitä, että saatana Excel muuttaa kaikki niin lukusarjat, päivämääriksi. Tota, niin, nyt ei enää ehkä ihan äskettäin ole populaaritieteessä jauhettu niin paljon emergenssistä, mutta se oli jotenkin sille ysärillä ja 2000-luvun alussa ainakin vielä oli kiinnostava teema. Siis sekä vaikka tietoisuuden suhteen, tämmöinen niin kuin iänikuinen kysymys siitä, että voidaanko vaikka ihmisen tai minkä tahansa muukin vähänkään monimutkaisen man eliön – Tietoisuus, loppujen lopuksi redusoida vain atomeiksi ja niiden liikkeeksi, vai niin kuin, että tapahtuuko oikeasti jotain hirvittävän niin kuin, laadullisesti erilaista siinä. Tai vaikkapa sitten just muurahaiset ja muut niin parvi-ilmiöt on kanssa semmoisia. Muistaakseni Steven Johnson on käyttänyt just niitä Emer Emergence-kirjassaan esimerkkinä, että niin kuin, tarvitaanko erilainen selitysmalli siihen, kun puhutaan siitä, miten parvi toimii versus siitä, miten yksi muurahainen toimii. Ja tässä on niin kuin, varmaan jotain samaa, että jos olisin hirvittävän, tylsämielinen ihminen, niin varmaan niin kuin väittäisin vähintään sille pilke silmäkulmassa ja, ja, vähän niin kuin riidan haaston halusesti, että no joo, että loppujen lopuksi neuroverkkohan on vain niin kuin hirvittävän paljon laskentaa, mutta eihän, siinä, niin kuin, mm -hmm. eihän siellä ole jumalaa siellä koneessa, että kyllä se kaikki nyt loppujen lopuksi on sitten kuitenkin vain matematiikkaa ja aritmetiikkaa. Olkoonkin, että sellaista, mitä minä en saa tehdä, ja niin sellaisissa määrissä, niin kuin nyt tullaan just siihen, että Teknisesti ottaen kyllä periaatteessa niin kuin kaikki laskutoimitukset, mitä siellä on, niin voi niin purkaa yksittäisessä laskutoimituksessa. Tavallaan niin kuin siitä voi tehdä siis, sehän voisi avata, että mitä siinä on tapahtunut, mutta käytännössä niitä laskutoimituksia on niin paljon, että ei sitä niin kukaan ihminen enää pysty hirvittävän hyvin ottamaan selvää. Joten sitten tullaan vähän tämmöiseen, että no jos se niin walks like a dog, talks like a dog, niin kuin että periaatteessa voimme ymmärtää sitä, käytännössä emme oikein voi, joten onko tämä käytännöllinen, pragmaattinen tulkita että se, että no siitä voidaan myös puhua sitten hieman erilaisella termistöllä. Niin, mutta sitten se epämääräisyys johtaa sellaisiin tilanteisiin, niin kuin se Googlen ö, insinööriraukka, joka, joka niin kuin oli mm. sitä mieltä, että, mm, että, joo, että joo. kyllä toi on tietoinen olento tuolla, tuolla tuota <laughs> boksissa, koska Näytti menevän niin kuin testistä läpi, vaikkei oikeasti mennykkään, vaikka sillä ihmisellä, joka oli sitä mieltä, oli esimerkiksi uskonnollinen vakaumus, joka saattaa vaikuttaa siihen, miten hän tulkitsee saamiaan vastauksia ja niiden, niiden suht, suhdetta esimerkiksi tietoisuuteen. Mutta tämäkin mun mielestä vaan niin kuin korostaa sitä, että miten, miten niin kuin vaikeasta aiheesta on kysymys ja miten helppo siinä on lähteä projisoimaan tavallaan semmoista jumaluutta tai tietoisuutta sellaisiin asioihin, joissa sitä, jossa loppujen lopuksi kysymys on laskennasta. Ja tämä korostuu nimenomaan sen vuoksi, koska nämä niin kuin järjestelmät, niin kuin Dali 2 nyt on, ja vastaavat on kohta niin kuin tulossa niin kuin tavallaan kaikkien saataville, kaikkien mm. Käyttöille. Ja että me voidaan luoda yhtäkkiä niin hätkähdyttävän, niin hämmentävän niin tarkkoja kuvia esimerkiksi asioista, joita, niin kuin, joita ei ole olemassakaan. Ja, jotka niin on, en ja, tiedä, jotka... kuullut taiteilijoista, nekin välillä piirtää asioita, joita ei ole ollut olemassa. Niin, <laughs> niin mutta tavallaan, ne on, järjestelmät on opetettu esimerkiksi joku Dalli ja se on niin kuin tavallaan, että siellä on kuva ja kuvateksti ja tämmöisillä pareilla ne on opetettu ja sitten sitten pystyy tuottamaan semmoista niin kuin aivan uutta niin kuin yhdisteltävyyttä. Ja se on niin kuin, tosi kiinnostavaa kyllä. Ja tämähän tietenkin hämää just sitä, että, että siellä on nyt tietoisuus. Piene, tai näytä. siellä on pienet tontut, jotka tekee niitä <laughs> kuvia. Mielenomaan. Tämä emergenssikäytös sinänsä, mä, mä nyt väittää, että se osaltaan kytkeytyy tuohon. Ei niin, että se selittäisi kaiken. Mutta siis semmoinen, mitä on tässä podcastissa monesti pohdittu, että jos niin kuin on asia A – johon olemme tottuneet, mitä ikinä, että näin vittu kaverit, tai näin puhut ystävällisesti. Ja sitten niin asiaa aahan pannaan vaan kertoimeksi koko internet, eli että niin kuin kertaa miljardi, niin tavallaan toimiiko sama selitysmalli edes sille niin heuristiikka, nyrkkisääntö mielessä, että onko niin kuin järkevää puhua samalla tavalla jostain asiasta kahden ihmisen välillä ja sitten niin kuin miljardin ihmisen verkostossa, niin tuossa on niin kuin jotain samaa. Okei, vielä ainakin muutama aihe. Mä rakastan tätä, että voi niin kuin listata, koska tulee sellainen olo, että ohjelma menee eteenpäin, mikä on myös totta. Nimittäin siis toi, että kun yhä useamman saataville tulee erinäköisiä generaattoreita, niin yksi semmoinen moraalipaniikin laji, mikä on ollut, ja mikä liittyy myös siihen furjuaiheeseen, mikä tuossa alussa mainitsin, on siis se, että hyvänen aika, tässähän menee ihmisiltä työt. Ja Mä en nyt jostain syystä niin kuin osaa olla siitä nimenomaisesta asiasta hirvittävän huolessa, mä en tiedä, onko tämä nyt jotenkin tämmöistä tosi refleksiivistä, että no ei sitä kuitenkaan tule niin iso asia, että se mitään tekisi. Siis vähän samalla tavalla kuin, että saatan metaversista tuhahdella. Tuntuu, että siinä on aina niin kuin hirvittävän isot puheet ja käytännön vaikutus ehkä pienempi. Mutta niin kuin nimenomaan vaikka luovilla aloilla, eli tämä, että kuka tahansa voi nyt luoda sellaisia kuvia, joita ei ollut aikaisemmin tai, tai voi luoda musiikkia, jota ei ollut aikaisemmin. Siis periaatteessa mikä vaan, mikä nyt niin AV-tallenteena on luotavissa, niin se alkaa olla ihmisten saatavilla tarinat. Mäkin olen yrittänyt kirjoittaa just semmoisia Reddit-prompteja, vähän niin kuin se Imagine-juttu. Niin tota, minusta tuntuu, että se on ihan okei, että tietokoneella generoidaan hirvittävät määrät hassuja kuvia. Siis esimerkiksi siinä midjourney Journey-esimerkissä mä olen lähinnä loukkaa että kun ihmiset julkaisivat niitä niin paljon, ajattelin, että ne on hauskoja. Ei siis se, että se on tehty, vaan että se vitsi vanheni. Koska siis onhan niin kuin – myös luovan alan historia on täynnä sitä, että tulee joku teknologia tai tulee vaikka uutta koulutusta, joka muuttaa sitä, että semmoinen asia, joka on aiemmin ollut vain harvojen tehtävissä, muuttuukin nyt niin kuin isomman porukan tehtäväksi. Ja sit se aina se vaikuttaa, siis se vie no esimerkiksi... esimerkiksi loputtomasti no, hyvin näin. monelta alalta, niin kuin latojat, kuinka monta Kyllä. latoja on enää. Hyvin harvat ihmiset, heräätä ehkä typografiaa, mm. ihmisiä lukuun ottamatta, niin eivät hirvittävästi itke sen perään, Et niin kuin... Musta niinku ne ongelma ei ole siis siinä, että ihmiset menee työt. On hyvä, että ihmiset menee töitä, sanoi iljettävä il il kapitalisti. tervetuloa EK podcastiin. Jossa... <laughs> Seminaari, jossa kerromme, että miten maailma muuttuu. Mut niinku, että se, mikä on sitten kiinnostavaa, on juuri nämä erinäköiset eettiset ongelmat sitä käytöstä, että mikä on OK ja mikä ei ole OK, mitä sieltä mitä sieltä syntyy. No kyllä mä oon vähän eri mieltä, siis on, on mä hieman huolestunut siitä, jos se vie, vie työt... Dekkarikirjailijoilta. Äh, dekka dekkarikirjailijoilta <hä> tai niin kuin esimerkiksi kuvittajilta, koska tota, kyllä mä edelleen niin kuin arvostan tavallaan ihmisen tekemää asiaa siinä mielessä, että, että siinä voidaan katsoa olevan jonkinlainen luova prosessi että se luo jotakin, jotakin uutta. Siis, että se ei ole pelkästään niin kuin synteesi kaikesta siitä, mitä olen nähnyt vaan siinä on jokin muukin aspekti kuin kaikki se, mitä, mitä minulle on joskus näytetty. Ja, ja, nyt mä en pystykään puhumaan tästä enempää. No, siis mä itse ajattelen ehkä enemmänkin niin, että, nämä muuttuu on työkalu. Sanotaan, että, että sen sijaan, että generatiiviset mallit vievät kaikki työt esimerkiksi graafikoilta, niin mä oletan, että tulee tapahtumaan niin, että esimerkiksi kaupallista duunia tekevä graafikko voi niin kuin tavallaan, että sillä on järjestelmä, jota se voi itse käyttää tukena siinä työssään, esimerkiksi vaikkapa uusien konseptien luomiseen, että haluan tehdä suunnitella tälle kauppaketjulle logon ja sitten se tekee 2000 niin erilaista versiota ja lähtee jalostamaan niitä eteenpäin. Ja tämän tyyppisiä niin kuin tavallaan väli välineellistä käyttöä eh tulee eh... Niin kuin aivan varmasti olemaan. Ehkä me voidaan testata tämän niin, että kun teemme suuren pornojakson, niin GPT-3 avulla korjataan, korvataan mun osuus sieltä. <tulut> mun osuus. Anteeksi. Mutta siis Kari, onko ongelma nyt niin nimenomaan siinä, että – tietokoneella tehdyt asiat saadaan näyttämään siltä, että ne on ihmisen tekemään. Mä tarkoitan, että jos pannaan pelkästään nimilaput molempiin, niin eikö se ratkaise tuon ongelman toisaalta? Ei, Eihän en se mä, silloin vähennä en se mä, ihmistyön arvoa. En, en mä usko, että mä en näe, että ongelma on se, että tietokone korvaa ihmisen, vaan, vaan jotenkin äh, ehkä, ei mä en, mä en kyllä osaa vastata. Tämä voi johtua, että se ajatus on huono ja sinun pitäisi se, vaihtaa näkökulmaa. Olisiko olemassa joku kone, joka voisi muodostaa argumentti? Niin kuin ainakin tällä hetkellä on ongelmana on se, että sitä, niin kuin näissä generatiivisissa malleissa, tämmössä, niin kuin, ikään kuin tuotantokäytössä, niin on, ihan niin kuin, niin on ihan mahdoton hallita. Että sä et pysty tekemään niin kovinkaan tarkkaa jälkeä. Että sun pitää niin kuin tavallaan joko jatkaa sitä tai että sä et saa sieltä sitä, ikään kuin sitä, mitä Tilaat. Mm. Sä olet sen niin kuin, mallin armoilla. Mm. Ja joutuu käyttämään siihen jatkojalostuksen joka tapauksessa paljon aikaa. Mä heitän vielä yhden pointin tähän, joka on sellainen, että, että periaatteessa on olemassa niin kuin, paikkoja, joissa neuroverkoilla luotua kamaa, just semmoista niin kuin, tavallaan valtavassa spämmin mittakaavassa luotua kamaa, voitaisiin hyödyntää. Ja niin kuin se nyt on toi aiemmin mainitsemani niin metaverse. Et siis sen sijaan, että meillä istuisi jotenkin miljoona Intiassa pienellä palkalla töitä tekevää ihmistä piirtämässä niin kuin erinäköisiä malleja Taj tai pelaajamalleja, niin siinähän niin kuin voi olla semmoinen paikka, että se niin kuin puhuttiin, että kun siellä yksi ongelma on se mittakaava, tarvitaan hirvittävästi lisää kaikkea, tarvitaan hirvittävästi lisää laskentatehoa, tarvitaan hirvittävästi lisää siirtokapasiteettia, mutta tarvitaan myös joku niin Jumalalta piirtämään ne 3D-mallit mallintamaan ne sinne, ettei me kaikki näytetään niiltä Zuckerbergin äh, duplohahmoilta. Niin siinä on semmoinen paikka, missä on visioita, että okei, tuossa voisi olla ihan ok, että meillä on aika paljon niin kuin vähän sinnepäin olevaa tietokoneen luomaa kamaa. Siis tietyllä tavalla niin kuin se ajatusleikki, mitä lapsena on välillä ollut, että, että katoako maailma olemasta silloin, kun suljen silmäni. Et niin kuin, että ei kukaan pysty generoimaan sitä kamaa niin penteleesti, siis kukaan ihminen ei pysty generoimaan sitä kamaa niin penteleesti. Okei, nyt me oikeasti closeotaan tämä jakso ja otetaan tähän vielä sellainen aihe, että, että tällä hetkellähän on niin kuin pieniä merkkejä siitä, että oikeastaan kiinnostava ei ole niinkään se lopputulos, vaan se, että miten se lopputulos saadaan aikaan. Eli niin kuin, että asioita ei ehkä osattu kovinkaan hyvin aavistella vi vielä muutama vuosi sitten on se, että se niiden hemmetin promptien kirjoittaminen onkin niin kuin melkoinen taiteenlaji. Että jos aiemmin ajatus oli se, että, no niin, että kenellä on se paras neuroverkko, että ikään kuin, että tämä laskee nopeammin ja tekee monimutkaisempaa jälkeä ja hienompaa jälkeä, niin joo, se on varmasti osa sitä. En kykene siis rehellisesti sanottuna arvioimaan, että minkälaiset ne erot on siinä, mutta itse asiassa ehkä pullonkaula tällä hetkellä onkin juuri siinä, että koska sieltä tulee ulos vähintään näen näissä randomia asioita, niin alkaa olla pirun iso paino sillä, että miten osaat kirjoittaa semmoisen syötteen, joka tuottaa semmoista kamaa, mitä e haluat. Eli köyhät kuvittajat korvautuvat artesaanipromptit. Kyllä. Tekijöille, jotka, jotka osaavat puristaa sieltä mallista ulos niin kuin täsmälleen sen logo, mikä sieltä halutaan. Se on täsmälleen näin. Mä tässä yksi päivä kattelin semmoista monikymmensivuista sivuista pdf jossa oli esimerkkejä, että miten, miten saadaan sellaisia kuvia ulos näistä muutamista tällä hetkellä käytössä olevista malleista, kun halutaan. Ja se, tähän löytyy, niin kuin on niitä kiehtovia löytöjä, esimerkiksi se, että, että lisäämällä syötteeseen joku semmoinen fraasi, kuin että tämä saisi hyvät pisteet Deviant-artissa, niin se. Niin kuin Silloin se neuroverkko tavallaan tajuaa, ja nyt mä laitoin lainausmerkit tajuan ympärille, <coughs> mutta siis se virittyy niin kuin toimimaan sellaisessa ympäristössä, joka kytkeytyy jollain tavalla deviant artista skreipattuihin kuviin, jotka on saanut isot pisteet mm. tai photostationiin. Et, et, se ajatusketju menee kai suunnilleen niin, että okei, tämä on kuvapankki, jossa on paljon ammattilaista ottamia valokuvia, ja siellä sitten niin arvostetuimmat kuvat tuppa olemaan semmoiset, niin se jotenkin kiva valo, ja ne on kuvattu vitun kalleilla linsseillä, ja niissä on matala syväterävyys ja niin muita semmoisia asioita, jotka me ehkä katsojina sitten assosioidaan siitä, Siihen, että tämä on hieno kuva. Hmm. Ja sen voi niin kuin virittää joko sillä tavalla tai sanoa, että käytä 50 millistä linssiä ja isoa aukkoa myös se toimii. Mutta mut toinen tapa on niin kuin sanoa, että et luo sellaisia asioita, joita ihmiset ovat aiemmin pitäneet nättenä. Se oli musta vaan niin kuin, se oli kiehtova tapa, että, että ei kuvailla sitä esteettistä sisältöä, vaan ikään kuin sanotaan, että luo hmm. asioita ihminen pitäisi nättinä. Niin se on, se on niin kuin jännittävä tapa mennä siihen ja jälleen niin kuin on, on jännittävää ajatella, että kuka on ollut se eka tyyppi, joka on niin hiffannut tämän. Hmm. Et, et miten, mikä on ollut se polku, jolla hän on päätynyt tähän? Mutta kiinnostavaa tuossa on se, että niinku, tavallaan tämmöinen niinku tekstiprompti, niinku sen käyttäminen ohjaukseen, niin sehän tarkoittaa kuitenkin niinku nimenomaan näille malleille sitä, että niinku se tarjoaa mahdollisuuden kaikille tavallisille ihmisille alkaa mm. ikään kuin harrastaa näitä. näitä. Mä ajattelin, että sä sanoit jotain vimistä tai veistä. Ei, ei vimistä. Minäkin, että tämän voi automatisoida. Minulla on täällä, täällä tällainen apuohjelma, joka avulla mä voi... Mä lähes että sä sanot jotain komentoriveistä, että, että tää on niinku kaunista, miten valta palaa ma uudestaan taas siihen. Täällä että on makro, jonka, jonka avulla voin se, tehdä joka on mustavalkoista vimissä. Taidevalokuvaa. Vimissä. Joo, mutta onhan siinä historia toistaa itseään. No ei se ehkä toista, mutta on siinä jotain semmoista hieman niin kuin nörtin hermoja kutkuttelevaa, että tosiaan Eriytyykö sellainen automaattisen tietojen käsittelyn haara, jossa pitääkin olla hyvä kielen kanssa, eikä niin jotenkin pelkästään niin, loogisen koulut muotoon Kouluttaako kanssa? Helsingin yliopiston uudelleen perustettu historialliskielitieteellinen tiedekunta sanataiteilijoita, joiden tärkein, tärkein elinkeino on nimenomaan promptien kirjoittaminen? itse ajattelisin, että kyllä tämä enemmän kuulostaa kuin maakunnan ammattikorkeakoulun linjastolta, että sieltä vielä tulee sanoa vain, että keväällä. Tervetuloa Joensuun. Ei, se Joensuuta, jumalauta näissä. Vain mies saa tehdä se. Mutta kyllä se on sille nyt ennustukset syksyllä. 23 on ensimmäinen maakunnassa perustettava ai prompti koulutuslinja josta valmistuu 120 opintopisteen jälkeen. Niin mikä se sitten Promptologia. Prompto. Sitä on vaan varovainen, että me proktologien kanssa sekaisin tässä nämä jutut. vikasietotila on kuulijoiden tukema podcast. Eli käytännössä, jos sulla on mahdollisuus maksaa meille tämän ohjelman tekemisestä, niin se turvaa tämän jatkuuden ja on ihanaa. Saat siitä vastineeksi kaikkea kivaa, kuten chattailumahdollisuuksia, hieman sisältöekstraa ja ehkä tarroja, jos pääset sopivalle tasolle. Siis mene meidän kotisivuille vikasietoti.la ja löydät sieltä ohjeet, miten saadaan homman toimimaan. Samalla pääset tosiaan myös eroon näistä mainoksista. No niin, vikasietotilan äärimmäiset neuroverkkosolut täällä jo heiluttelevat virtuaalisia varpaitaan ja ei, en... ei, älä ei, mene ei, mene sinne. ei, ei enää sinne. Ei, ei, kun nyt tehdään niin, että seuraavaksi toistetaan hyväksi todettua kaavaa. Emme yritä generoida mitään uutta, vaan nimenomaan toisinamme vanhaa, mutta pienellä ripauksella uutta, että se tuottaa teille mielihyvän ripsauksen. Eli Panu Räty kertoo meille, minkälainen ohjelmistoasia olisi tällä kertaa relevantti. Mä voisin muistuttaa siitä, että näitä generatiivisia malleja voi testata myös itse. Et esimerkiksi tällä hetkellä DALI 2 on edelleen niin koekäyttövaiheessa, mutta siihen voi hakea niin kuin käyttöoikeutta. Eli esimerkiksi me kaikki kolme olemme hakeneet. Emmekä kukaan meistä ole sitä vielä saanut. Ja vika mutta on selvästi olemme, toisessa päässä eikä itsessämme. Niin, olemme jonotuslistalla edelleen. GPT 3 on maksullinen, vaatii rekisteröitymisen, mutta sekin tarjoaa tämmöisen niin – jonkun missä sitä voi kokeilla. Että ne tota, hauton puoli ilmaisia mun käsittääkseni. Ja uudet tilit taitaa saada jonkun verran ihan ilmaisia hakuja. Metaan tätä gpt 3 ja muistuttavaa tämmöistä opt 175B-järjestelmää, niin sitä voi kokeilla niin kuin ihan ilman rekisteröitymistäkin suoraan tämmöisellä kuin opt.alpa.ai-sivulla. Ja sitten tietenkin ilman mitään koekäyttöoikeuttakin tota voi kokeilla myös tämmöistä Crayon-järjestelmä, joka on, tämä on, tämä on aika monelle varmaan hyvinkin tuttu, koska se tunnettiin aikaisemmin nimellä Dali Mini, joka on Twitterissä eräänlainen meemigeneraattori. Sitten muita helppoja on tällainen kuin Wombo Art mobiilisovellus ja sitten on Night Cafe Studio ja sitä, mistä äsken oli puhetta, niin Discordissa toimiva Midjourney. Midjourney tavallaan siihen liitytään tämän, tälle kanavalle ja... Siinä on kokeilujakso, jonka jälkeen se maksaa, sit on maksullinen. Ja tajusin juuri, että minun piti sanoa Crayon äsken, kun mä puhuin Mid mä käytin ne sotku. Molempia olen käyttänyt, mutta nimenomaan niistä Crayon, eli Dali Mini-jutuista, ne oli ne, mitä mä vihasin. Sitten nämä syvimmän pään harrastajat ja ammattilaiset voi valita niin kun mennä suoraan esimerkiksi Googlen niin koneoppimisen tutkimiseen tarkoitettuun Colabiin, eli vuokrata sieltä virtuaalikoneen, jossa voi ajaa suoraan Python-koodia, että sitä, sitä tämän alan niin tekijät hyödyntävät. Ja sitten on vielä yksi vinkki. Jos omalla koneella sattuu olemaan todella vahva grafiikkaprosessori, niin, niin näitä voi ajaa myös paikallisesti. Tota, mä puhuin yhden alan tekijän kanssa, ja suostelin kovasti tällaista niin Visions of Chaos-nimistä Windows-ohjelmistoa, okay. jos, jos, joka on ihan ilmainen. Jos on iso valikoima näitä malleja, joita voi, joilla voi sitten ajaa. Joo, kiinnostavaa. Mä oon ole, vaan muutamia just selaimessa ajattavia testannut, mutta niin kuin ne kovimmat väännöt niin omalla koneella jäänyt vielä testaamaan. Vaikka olisi just RTX, löytyisi kyllä koti-Windows, pitäisi ehkä testata. Mä voisin sen sijaan kiitellä sitä, että kun Dropbox, joka on mielestäni edelleen paras tiedon pilvisynkronointipalvelu, koska en jaksa tunkata niitä itse, vaan haluan, että se toimii monessa paikassa, ja niin kuin että iCloudin suuntaan en kusekkaan. Sama homma OneDriven kanssa. Entä ja Google. Me, entä, entä mega? En, en, en rupea käyttämään niin kuin <laughs> <kiinnootko> <laughs> Megaa missään työhommissa. Niin Dropboxista tuli tässä päivänä eräänä sähköpostia, ja he sanoivat, että hei, muutamme Dropbox-hakemistosi nimeä. Et kun se on aikaisemmin ollut, siis firma se on Dropbox-yrityksen nimi, niin, se menee toisinpäin. että tulee yrityksen nimi Dropbox. Sitten siinä edessä, niin erikseen lukee, että suosittelemme, että pysäytät kaikki kolmannen, palvelun, kolmannen osapuolen integrointipalvelut ja muut, koska voi olla, että skriptit menee rikki. No shit, Sherlock! Voi olla, että menee rikki, kun menette vaihtamaan sen vitun juurihakemiston nimeen. Ja sitten niin tässä ei ole mitään selitystä, minkä takia ne säilyy. Siis ilmeisesti, jos se, jos se hierarkia tiedostohierarkia pysyy vielä muuten samana. Mutta niin kun, että vaihdamme näiden kahden sanan paikkaa keskenään. Uh, että ärsyt. Anteeksi, mulla on muutenkin ollut, niin kun, se on rajoitettu jo pitkään, että miten sitä nimeä voi kustomoida ja mihin kohtaan se voi hakemista laittaa. Ne niin on niin kun joutunut kikkailemaan sen kanssa. Mulla on symlinkkejä ja muuten symlinkkejä, että ei muuten toimi Dropboxin siellä. Mutta tämä on niin kun, tälle, että ensimmäinen asia, että mikä muuttuu, että vaihdamme tämän ja räjäytämme kaiken automaation, mitä olet siihen ympärille rakentanut. Ja sit, niin kun, lue, että mitä, että mitä hyötyä me saan siitä, miksi. Tämä on niinku aivan, aivan superraivostuttavaa. Lopussa okay. vielä sille, että jos et ole valmis päivittämään tiliä vielä, niin mene tähän linkkiin ja sit voit valita sieltä jonkun määrä, että voit myöhemmin päivittää. Eli siis ei voi jättää ulkopuolelle. Niin kuin... No niin. Sä jotka ovat käteviä ja joutuvat kontrolloida. Siis, mä mä en oikeasti kiinnostaa tietää. <coughs> Tässä on niinku muita muutoksia, mitkä mä ymmärrän tavallaan, että olemme vaihtaneet jotain oikeusjärjestelmiä. Ja nyt jokaiselle vaihtaa se, että mitkä on jaetut ja yhteiset hakemistot, bla bla bla. Sen mä pystyn keksimään. Mutta mä en keksi mitään syytä... Siis tämä oikeasti, että sä että siellä on, niin C, siellä on se C-rivi, missä on ne muuttujat, kaksi muuttujaa siinä print f ne vaan vaihtaa keskenään. Mutta <laughs> miksi? Se, se ei voi mitään hyödyllistä. Siitä ei ole mitään muuta kuin haittaa. Tämä on aivan vetää kierroksia. Anteeksi, no niin, Mä sanoin jo, että mä rauhoitan. Mä Kari, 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 johdattelee meidät niinku rauhallisuuden satamaan. No en, vaan voi kerron perse. teille, teille tai Oho. vinkkaan teille mysteeritarinasta. Tämä ehkä vähän liippaa tota... Tuota, tuota, ehkä tämä on enemmänkin Ghost in Machine kuin mm -hmm. Deux ex machina. Mutta anyway, tätä nauhoitettaisiin, tämä on tuore juttu, kun te kuuntelette, niin tämä on vanha juttu. Mutta American Airlinesin lennoilla muutamien viime päivien aikana on kuultu ääniä. Ja ne äänet kuulostaa siltä, kuten <coughs> eräs <coughs> henkilö tässä Los Angeles Timesin jutussa kuvailee, Jotakin siltä väliltä, että ihminen oksentaa tai saa orgasmin. Tämä... Miksi ei voi saada molempia samaan aikaan, kysypä vaan. Hän, niin, siis hän taas käyttää termiä puke Jank. mikä <laughs> en ollut kuullut <laughs> tätä termiä koskaan aiemmin, mutta, mutta pystyn välittömästi kuvittelemaan, ei, mistä on kysymys. Ei, ei. Mutta tämä on hauska, eli siis lentokoneen... Kulutusjärjestelmästä kuuluu ihmisääniä, miesääniä, jotka kuulostaa tosiaan siltä, että joku joko kakkaa saa orgasmin oksentaa tai on hammaslääkärin. Jälleen, kyllä, minkä takia tai? Miksei ja? Ja, No <laughs> niin. Anyway. Ja tästä tekee mielenkiintoisen se, että että kukaan ei ainakaan vielä tätä nauhoittaa tiedä, mistä on kysymys, koska se Amerikan Airlinesin mukaan tämä kulutusjärjestelmä on suljettu. Sinne ei siis ole mitään verkkoyhteyttä, kukaan ei pääse periaatteessa ainakaan, ei, ei pääse siitä niin ulkopuolelta siihen, eli sen äänen pitäisi tulla sieltä koneen sisäpuolelta. Mutta se on suljettu järjestelmä myöskin sillä tavalla, että siihen pääsee niin niiden tiettyjen ikään kuin sisäisten puhelinten kautta, eli siihen ei pitäisi päästä niinku mistään ulkopuolelta. Eli kuka ja miten huohottaa ja öö, voihkii <tuhu> koko lennon ajan. Ja sitten ne aina loppuu, niin kuin yllättää ne, ne äänet. Ja, ja siis tässä on siis paljon keskustelua tota Los Angeles Timesin jutun kautta. Löytyy linkkejä Twitteriin, jossa on esimerkiksi pohdittu sitä, että, että onko ne niin kuin itse asiassa keinotekoisia ääniä, koska jokin, jokin niin kuin äänähdys viittaa siihen, että mennään jonkin ikään kuin skaalan läpi silleen, niin kuin kokonaan. Että ne, ne, ei siis, että ne on ikään kuin ihmisääniä, mutta voi olla, että ne on ihmisääniä, jotka on keinotekoisesti luotu. Ja sitten, että kuka tätä tekee ja miksi, miksi helvetissä tätä tehdään? Äärimmäisen mielenkiintoinen. Voin kuvitella, että et myöskin hieman pelottava asia, että olet 10 000 äh, jalan korkeudessa ja sitten yhtäkkiä joku alkaa huohottaa PAssa, niin onhan se vähän silleen, Ehkä. Ainahan se ps huohottaminen vähän jännittää, niin, jos tiedätte niin. mitä tarkoitan. Hyvä. Näillä viisauksilla vikasietotila sinut tällä kertaa hyvästelee ja sylinsä kietoa, tai siis pyydämme ensin tietenkin siihen lupaa, mutta, <coughs> mutta, ehkä niin kuin auraalisesti Onko tämä okay? korvien kautta. Haluamme enthusiastic, äh, tota, mikä se on se termi nykyään? Se on ei compliance, koska se Innostunut kyllä. Innostunut suostumus juuri näin. <coughs> Padu hajoaa jotenkin aivan <coughs> täysin. Mun mielestäni on vaan ihan hyvä, että tässä nyt omat neuroverkkonin generoivat tällaista sisältöä. Mutta joka tapauksessa oikein paljon kiitoksia, että kuuntelit tämän jakson. Toivotamme sinulle oikein hyvää elämää ja kiitämme vielä leikkaa ja miksaa ja Risto Pikkaraista, joka tämänkin jakson parsi kasaan. Ja sitten toteamme vain, että seuraavaa jaksoa odotellessa hei ja hei. Moi moi. Moi.